Okei, tää on se leikkaus, mihin mä oon menossa. Mennään tänne Google-kääntäjään, katsotaan, että mitä toi meinaa tuo teksti. Käännä kielestä Vietnam. Lasikleikkaus, afrikkalainen menetelmä. Nyt minua alkoi vähän kuumottamaan. Ei helvetti. Kattokaa nyt tonne. Nyt meidän täytyy vaihtaa maita. $50 of Singapore. Kuulostaako tutulta leffamilta? Mitäpä lähtee kaupassa käymään? Tää on yks tavoite saavutettu, päästä Vietnamiin ja... Tuosta vähän keppanaa naamaa ja... Elämä hymyilee. Kyllä, kui vitsit voit sanoa. Nämä rillit lähtee yli huomenna. Mä voin sanoa, että meikä varmaan itkee onnesta vielä. Hetkinen. Täällä nyt tulee valo. Kattokaa nyt tätä, kun täällä on taulut telkkaria. Sitten löytyy amme ja puhistettu vessa. Tää on just mitä mä hain. Oma vitu huone. Mä sanoin, että matkusti tuossa semmoseen, mitä se oli, 17-18 tuntia yhteensä oli tuo lento tänne vaihtojen kanssa ja voi ette. No niin, humalassa ja onnellinen. Ei vanska. Miten teillä menee? No mulla menee ainakin aivan helvetin hyvin. Tiettikö, kun sitä on niin innoissaan. Oma fiilis ja meikö ihan paskaneen, mutta ei kiinnosta yhtään. Ei voisi vähentää kiinnosta. Ihan ekana minä menen tähän ammeeseen ja lillun tuolla varmaan 2 tuntia. Sitten kello on ilta ja sitten illalla katsotaan, että mitä minä teen, mutta en minä tiedä, mitä minä teen. Ja se tässä on jännää. Se on hirveen jännittävää. Kattokaa! Onpa kovaa peti. Ai, vähän sattuu. Pimoo sen päälle! Ilari, aika lapsellista olla noin innossaan asioita. Mikä teki takaperin boltin? Mitä? Kyllä on kovaa jätkä. Nyt me näemme suihkuun. Pui. Vähän kylpyvaahtoo. Kyllähän te tiedät, että tämän takia minä ostin GoPro, koska me voimme mennä sitten yhdessä tänne VL:lle. Meni vettä suuhun. Saippua vettä. Pösi itteni vahdossa saippualla. Minä en tiedä, onko täällä kylmässä enempää mielenkiintoista katsottua muuta kuin minun karvasti jalalla menee tuolta. Vittu on seksikkeet. Joo, on kyllä filmisekko. Näkö alasti? Onko mikä elämä perisestä? Kuulkaas toverit, nyt minä tajan ottaa pikku lepotauon tähän väliin. Heräsin tuossa justiin 1.5 tuntia sitten. Eilen menin 6 aikaan nukkumaan ja nukuin joku 15 tuntia putkeen, että semmonen pikku väsymys oli ja nyt on äänikin aivan painessa. Eiköhän tämä tästä. Mäkö justiin lähdössä siis tuohon ensimmäiseen tarkastukseen nytten, siin mun leikkaukseen. Tuo afrikkalainen menetelmä vähän nytten kuumottaa, mutta katsotaan nyt mikä se on. A few moments later. I don't know my telephone number. Jännittää. Täällä vietnamilaisia, kaikki penkit täällä ja täällä on yksi tämmönen länkkäri ja tulee vaan moro, mäkäpä tuli leikkaaksi. Aamupäivä meni testejä tehdessä ja mäkä tajusin, että ne leikkaa samana päivänä saman tien. Pikku päivitys ja semmonen päivä takana. Marssin heti aamusta kun menin niin tuohon lähimpään. 500 metriä tästä mega hotellista oli tuo Saigon Eye Hospital ja sinne marssin sisälle ja sanoi, että tähän lasikleikkaukseen ja hommat sujuu oikein näppärästi. Se on melko liukuhinnalla toimimista. Siellä on 1 000 000 muuta vietnamilaista sinun kanssa samaan aikaan tekemässä sitä operaatiota ja liikkuu huoneesta toiseen porukalla ja sitten taas seuraavaan huoneeseen. Semmosia 5-10 henkilön porukoita siinä meitä oli ja kaikki ihan
Ihan siis laitteet näytti ihan uusilta laitteilta kaikkein. Tämä on näköisiä laitteita, mitä silmälääkäriltä Suomestakin löytyy. Että ei sen puoleen ja muutenkin sairaalakin oli ihan puhas. Ei uusimmasta päästä, mutta siistit tilat kuitenkin näin. Niin ei huolettanut ollenkaan ja ottivat kaikki kuvat sun muut ja tutkivat paineet ja kaikki. Ja kun kaikki oli testit oli tehty, niin se lääkäri kävi jokaisen kanssa erikseen sille läpi justiin. Kertoi, että tämmöiset ja tämmöiset arvot oli sulla ja kornean paksuus oli, on hyvä, että pystyy valita kumman vaan leikkausta vaan tahtoo. Nää tosissaan valihin nyt sen mikrokeratomileikkauksen, joka on siis, se oli 3 kertaa halvempi, mitä tuolla femtolaserilla leikata. Tuo läppä, niin se avataan semmosella veitsellä, ei veitsellä, mutta semmoinen laite, jossa on veitsi silleen. Huomenna aamulla sitten 7 aikaan, niin siihen saa ajan varattua. Siinä oli vihko täynnä. Varmaan joku melkein 100 leikkausta ainakin oli samalle päivää tuota vihossa, että katsellaan siellä sitten, että miten silmät sen jälkeen näkee. Day 3. Hyvää huomenta kaikille, se on Little Day here. Ei kun...